Ja hyvät naiset ja herrat, tervetuloa jälleen kerran Digimon Story Cyber Slotin New Game Plussa läpipelyyn pariin. Jatketaanpa siitä, mihin jäimme. Meidän on tullut aika näköjään taistella. Jatketaan samalla partilla kuin viimeksiksillä. Me emme ehtineet taistella kovinkaan paljon näin. Kyllä, kyllä. Selvä homma, joo. No, läpsästään noin. Noin. Spyro Blow! Oh. Spyro Blow, oh. Painajainen. Sinne meni. Minna, joku pepesi. Dedin? Mihin syyntään? What the heck? Kaikki on väärä suunta. Kaikki on tismalle väärä suunta. Mihin mä oon menossa? Okei, tonne meidän pitää mennä. Tämä on ainut suunta, mihin voimme mennä. Joten menkää missä. What the hell? Ai, okei, no. Mitä nyt? Miksi me pääsemme edemmäs? Hei! Miksi luulet, että minä tulin? Sinulla se sinuppi ei osaa tehdä mitään, mutta meikäläinen kyllä osaa. Ah, here we go! Jep. Aha, security on nyt siinä. Okei, let's go. Let's go, lehmät. Ylistä stamina, joo. Helvetin murskain. Noin, sinne kaatuivat kerralla. Kaatuivat kerralla pois. Mitään jäljelle ei jäädäkään pois. HP Sapsue. Se on. HP Sapsue. Ötököitä. Ötökkäin elämää. Painajainen! Aha. Jukatta. Mitä tämä on? Aapa, meidän pitää vissiin toi tuolta. Tuolta. Joo. Now I understand. Bomba. Super easy. Copy and paste. No hyvä, tämä me voidaan sentään tällä meidän tiimillä tehdä. Tuo joku ihme enkryptausjuttu, se taas ei toimi. Toivotaan, ettei sitä tarvitse käyttää täällä, koska muuten minä revin pelihousun. Mitä se oli? Hopespray B. Nää. Jääkö sinne lojumaan? Karkomon ja Karkomon! Me olemme Karkomon veljekset ja me olemme tulleet näyttämään, mistä kana oikeasti kakkaa. Varmaan takapuolesta. Ei takapuolesta. Mistä tahansa muualta. Tuo kanuna. Dödin. Sitten lähdemme ehdottomasti jo tähän suuntaville. Mitä täällä on? Mm.
hakee tyhmiä tavaroita. Ihan tyhmiä. Emme koskaan pakene. Oletko ikinä nähnyt minun pakenevan missään pelissä? Et ole nähnyt. Et missään tilanteessa. Listasta minä jo. Wow. Spider Shooter! Mitä? Olipas huono hyökkäys. Olipas huono hyökkäys sulla. Vielä erikoisliike. Aivan, aivan mahdoton. Mitä mun piti tehdä? Copy and paste. Aivan tohon meidän pitäis. Eikö pidäkin? Älä sano, että meidän pitää. Hoo. Ehkä meidän ei tarvitse koskea tohon. No jää. Ehkä siihen ei tarvitse koskea. Jatketaan matkaa. Arata ei sitä suostunut avaamaan. Ei sillä vissi ollut mitään väliä. Se on vaan jotain ekstra. Ei tässä kyllä nyt olisi niinku pitkä matka käydä säkkiä vaihtamassa. Mutta mitä me tarvitaan siihen? Datatyyppinen Digimon. Okei. Okay. No hyvä on. No muutetaan sitten meidän partiin. Tahukanin tilalle joku datatyypin Digimon. Tää täällä olisi jotain. Tää täällä olisi jotain. Joku hauska. Joku hauska Digimon. Tuo aika hauskan näköinen. Eikö en olisi ennen näin? No toi on aika hauskan näköinen. En tiedä mistä se ilmestyy. Laitetaan me Metal Syndrome. Harvoin käytän Metal Syndromea. Kendrix. Sitten otetaan tän tilalle jotain muuta. Tämä ei ole kovin hyvä, jos meillä olisi. Jos meillä olisi noin kaksi Syndramonia, mutta kun ne on molemmat datatyyppiä. Niin se on sitten joskus voi olla vähän huono homma, mutta toisaalta elämä on joskus huonoa hommaa, minkä sille mahtaa. Eikö mitä mä oon tekemässä? What am I doing? Mitä minä teen? Jee, tätä, jee. No. Kerranko sitä? Mennään nyt näillä ja jos tämä on huono veto, niin olkoon, mitä väliä. Joskus sinä vaan käy silleen. Minkä sille mahtaa? Let's go. Mä annan näillä. Sitten heti sen jälkeen tää peli on varma, että joo, niin nyt sä tarvitsit tän tyyppistä Digimonia. No voi jumalauta! Jumaliste! Siin tässä on isä ja tytär. Metal Syndramon on isukki ja Mega Syndramon on tytär. Usko pois. Unlockout. Pattern. No! Olipas just. What the hell? Miks et sinä kertonut minulle, että se oli noin turha? Ajaa, mennään nyt silti näillä. Kahdella data Digimonilla. Joskus sitä, kerranko sitä, joskus sitä, kerranko sitä. Mamma, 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 mamma. Eihän meidän pidä tehdä lisää sitä kopiojuttua.
Meidän täytyy hakea tänne eväksine tyypin Digimon, koska täällä halutaan tehdä näitä ihmejuttuja. Bullshit. That is very bullshit thing. Very bullshittia. Mitäs? Megasidramontti, että mitä? Mihin se meni sen Megasidramon? Joo, mitä helvettiä, että sinä on Megasidramon? Minä olen Metalasidramon, ja minä olen Kendron isä! Jaa, joo, no se on kiva tavata teidät, isäpappa. Minä oon tuon Kendron poikaystävä. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Okei, joo. Mennään näillä, ihan sama. Whatever, dude. Let's go. Joo, meikäläinen aika usein täällä pääsee vauhtiin. Meikäläinen on semmonen... Joo, semmonen pää Digimon. Ikuzo, Minna! Mitkö se on Minna? Aalto hyökkäys! Spike and strike! Tuhokanon. Turpa Stingeri. Repivä netti. Eikö? Joo, en mä tiedä. Rippin net. Let it rip. Joo, joo. Häntä isku. Aaltoileva aalto. Hei, ei tönnitä toisia. Okei, Joo, tänne suuntamille. Kuka pitää tuota boing boing ääntä? Minäkö se on? Otamme helmet mukaan helvettiin. Oh, väärä pappi. Mitä minä sitä yritin tehdä? Yritin hypätä. Ei tässä pelissä voi hypätä. Skato mitä? Ai, miksi ne teit noin? Ai, saakeli uppercut. Vaikka ne minä allostutan teidätkin. Aaltohyökkäys. Tidal wave. Tidal wave. Tidal wave. Miten se selvisi tuosta puremasta? Miten sinä selvisit Metal Seedramonin puremasta? Meteori suihku. Häntä isku. Joo, mitä helvettiä. Puraisuu ilmasta. Minna jo. Joo. Joo. Joo, kyllä se näin. Joo, kyllä se näin. Ei, Dodi, nyt me voimme sitten sekä emme kyllä tehdä. Tai no joo. Odeskan. Niin nyt tämä kerrot. Nyt tällä on jotain pointtia. Unlock code. Vasemmalle menee sininen ja oikealle vihreä. Vasemmalle sininen, oikealle vihreä. Hyvä on. Minä tehdä se. Minä suorittaa tämä täysin onnistuneesti. Joo, super easy. I don't care, leave me alone. Oh.
Otamme tästä. Hei. Copy and pasta. No niin, kiitoksia oikein kovasti. Sitten ehdottomasti lähdemme tänne käveistämään. Mitäs säätä löytyy? Anteeksi. No niin. Laitaas toi päälle, niin ei tule näitä turhia taisteluita. Minä haluan jo taisteluita, mutta minä haluan niitä sellaisia hyviä taisteluita. Ei mitään tommosia tämmösiä mättötaisteluita ollut. Kun me emme tarvitse edes... Eikö te... Mitä mä olin juuri just sanomassa, että emme tarvita leveleitä, mutta heli jos tarvitsee. Unohda mitä minä ikinä olen koskaan koko elämäni aikana sanonut. Sillä ei ole mitään merkitystä. Miksi te paralysoitte niin? Aalto! Myrskyävä myllerrys! Meriaalto! Merivirta! Oho, se kuoli. Kuolema tuli. Hännän huispaus! Huispaus? Mikä huispaus? Hännän huispa! Minä oon Greymon! No shit! No, minä! Etkö sinä tiennyt sitä? Ette tiennyt tätä? Ette tiennyt tätä? Vihreä meni oikealle, eikö ollutkin? Ihan varmasti meni. En aio edes tarkistaa. Ihan varmasti meni. Jos minä olen väärässä, niin se on sun vika. Sinun vika, kun et varoittanut minua. Taistelija Patsy. Tämän avulla sinusta tulee taistelija. Sinun on taisteltava viimeiseen saakka. Jos sinä taistele viimeiseen saakka, niin koko maailman kohtalo on ihan kohtaloton. En muista, että maailman kohtalo riippuu sinun käsistäsi. Usko pois poikaa, jokaisella meistä on kädet. Jokaisella meistä on vähintään yksi käsi. Tai siinä ei nyt ihan jokaisella. Mitä mä tein väärin? Ai, okei. Okay. Mä ajattelin, että mitä minä nyt teen? Sitäpä juuri. Oho. Tervetuloa, tässä on käytävä teitä varten. Mitä nyt? Katso! Sisäänkäynti salaiseen huoneeseen. Mennään sinne yhdessä, käsi kädessä. Mitä nyt? Oh no! Mitä? Mitä syöjä tekee täällä? Meillä ei ole vaihtoehtoa. Meidän täytyy taistella sitä vastaan. Hyvä on tehdä se. Tahukhan olisi hakannut tuo yhdellä iskulla, mutta kun se nyt... Reasoneiden vuoksi nyt sitten ei olekaan meidän mukana. Paralyysi, paralyysi. Miksi paralyysi? Otetaan paralyysi pois, me emme tarvitse sitä. Tadaa! Hyökkäykseen. Hyökkäyksen breikkaaminen. Dodin, ja nyt sitten. Sinun on tullut aika kuolla. River of Power! Älä, ei tuota. Tuo on niin tyhmä tekniikka. Tuho! Otetaan se pois. Me emme tahdo sitä. Data konversoi.
River of Power! Makkara rynnäkkö. Joo, se on. Mitähän minä pistäisin kuule. Teikäläisen ihan paloiksi, joo. Mitäs tähän sanot? Acceleration boost! No katas meille vähän tästä HP:ta. No se nyt ei paljoa ollut, mutta... Arrow Terminal! Olipa ilikiä temppu. Olipa kyllä ilikiä temppu, täytyy sanoa. River of Power! Revitään netti. Ei, älä, ei, noin, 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 noin. Ja vielä läpsäisy. Läpsäisy perään. Joo, mutta meikäläinen pistää paloiksi. Mega Flame! Spider Suta! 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 Älä läpsi! No, sitä saat läpsi. Pistetään paralyysi pois. Me emme halua paralyysiä, kiitos vain. Etkö sinä jo usko? Läps. Älä läpsi. Älä siellä märise siellä sakeli rimpulla. Oi liaara, tossa niitä oli. Siinä sinulle vähän pääpuskua. Oje. Mega Flame! Sä olet niin vaina, ettei tuo ketään yhtä vainajan näköistä ikinä ollutkaan olemassakaan! River of Power! Hyvä. Nyt se taas kerää itselle hopeita, mutta jospa se ei olisi maailmanloppu. Oi. Tehdään sitä. Heaven's Thunder. Se on melkein kuollut. Älä yritäkään, paralyysit eivät sinua pelasta. Paralyysi ei sinua pelasta. Ei pelasta. River of Power! Tuommoinen pikku itteri ei meille pärjää. Yeah, boy! Tämä ei ole mikään naurun asia. Miten tämän mukaan voi olla Kamishiron turvallisuusjuttuja? Aloita. Anteeksi, että joudutte odottamaan. Juukolla on hänen käteensä salasanassa. Hän teki sen! Lähetetään se nyt. Passikoodi. Riektots adorps. Riesa totaalisesti adorppoi. Ahaa. Pääsikö läpi? Se on salasana salaisen huoneessa. Tämäkö se on? Tämä oli salasana, jota ei niin vain saatu haksaamaan läpi. Sinun täytyy arvata hänen juttunsa tai... Tai muuten vaan arvata hänen juttuunsa jo. Eli toi on niinku tosi söpö. Tai jotain. Riesa on tosi söpö. Kyllä, näin se on. Paskoodaa. Sano paskoodaa. Eilisen salasana muuten oli. No, jatketaan vai. Tämä ei sovi tuommoisesti muksien korville. Hei, odota! Hyvä on, jatketaan operaatiota. Emme taida, että Juukon työ meni hukkaan. Menkää eteenpäin.
Nyt minä tosiaan haluan tietää, että mikä se oli se salasana. Minä en halua tietää. Minä en tahdo. Tämän pitäisi toimia. Minun täytyy mennä sinne ja nopeasti. Oh shit, meikäläinen jäi kiinni. Oh no. Sittenhän tämä on... Vankilaan! Se lähti vankilaan, se tyyppi. Trivia! Kuinka mäntää virustyyppistä Digimonia Rajalknaikeissa, hä? En minä muista. Kaikki. Kaikki on. En mä... Onko niitä jopa 5? Mä veikkaan vaan, että 2, mutta on niitä varmaan oikeesti 5. Jossa mä en minä nyt jaksa. Ei tässä nyt ole aikaa jäädä tätä mietiskelemään. Jatketaan matkaa eteenpäin. Kohti kuolemaa. Tämä näyttää oikealta paikalta. Salainen huone vai? Katsotaan mitä salaisuuksia sieltä löytyy. Mutta passikoodi laittaa minut miettimään. Millainen nainen on neiti Riesa? Hän ei ole sellainen niin kuin Nokia eihän. Ja sama. Meillä on tutkimusta tehtävänä. Jahas. Näyttääpäs upealta. Ihan tosi. Tämä on Kamishiron salainen alue vai? Meillä on löydettävä dataa, minkä perässä olemme. Mene sinä etsimään tuolta ja minä menen tuonne ja niin poispäin. Aivan ihan. Eikö mun digilabra voisi olla tämän näköinen? Minä tahdon tämän näköisen digilabran. Löysitkö sinä jotain? Mikä tuo? Mikä riepu tuo on? Ne ovat... Pöksyt! Miksi ne ovat täällä? Kuinka kauan sinä oikein aiot pidellä niitä? Pistä ne pois! No ei. Minä laitan ne päähän. Nyt sitten. Mitä? Neiti Riasan sydän... Heartwrenching Diary. Päiväkirja. Katsotaanpas mitä tätä löytyy. Näyttää siltä, että ne on enkryptattu. Ei voi olla totta. Onko tämä joku ihme kirjasto? Aloja? Aloitan. Oletteko te kunnossa? Onko jotain tapahtunut, Kyoko? Näyttää siltä, että jotain hirvittävää tapahtui. Hirvittävää? Mitä sinä tarkoitat? Oh-oh. Jahas, siellä on. Siellä on syöjiä, herkkusuita. Siinä joku esitti kuollutta. Ehkä ne ei huomaa, jos mä esitän kuollutta. Toinen syöjä. Montakin sellaista. Kamishiro on pistänyt hätätilaa pysähdyksen Eden Servicen. Sanotaan, että laittomat hakkerit ovat tämän takana. Joo, bla bla bla. Jos nämä hirviöt ovat tällä lailla tehneet hirveyksiä, niin joo. Kyllä se näin on. Sittenhän se tarkoittaa... Mitä? Tyttö ja neitti Riesa! Oh. Oh, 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 oh. Mitä tämä tarkoittaa? Ovatko serverit alhaalla online-hyökkäyksen vuoksi? Sehän on ihan typerää, eikö olekin? Täällä on uhreja Eden syndroomista jo... Kaikissa tästä. Miksi piilottelet tätä? Juuko, älä ole niin pelässäsi. Sinun kielisi jääkijät, sinä olet pyhä. Lakkaa vitsailemasta, sinä olet... Sinä pidät huolta minun veljestäni. Siksi kaiken tämän ajan minä olen...
Pikku arpa juukoja. Jos sinä aiot mennä läpi tällaisen kasvaneiden jutun, niin... joo, pelaa kortit oikein, jos haluat, että pidetään kädestä kiinni. Tai ilman, että ei minä tiedä. Minä saatan unohtaa pitää sinun veljestä huolta. Upsista keikka. Se oli vain vitsi, eikö niin? Obviously. Mutta ihan tosi. Ilman sairaalaa, joka pitäisi huolta heistä kaikista, kaikki potilaat katoaisi aika nopeasti. Oh no! Se olisi aivan hirvittävää, jos se tapahtuisi. Sinunlaisesi ihmiset, neiti Riesa. Mitäs minä sanoin naamasta? Et mitä? Se on hyvä, Juukko. Minä luulen, että sinä olet... Olet kuin pikkusisko, jota minulla ei koskaan ollut. Ja sitten on sinun veljesi myös. Niin, näin se on, jotta ei unohdettaisi mitään, niin... Älä enää ikinä mene minun henkilökohtaiseen dataani, joko onko meillä yhteisymmärrys? Neiti Riesa, vastaa mulle yhtä asiaa, rehellisesti. Mitä sinä oikein suunnittelet tekeväsi demonihaksereiden kanssa? No vihdoinkin sinä kysyt suoran kysymyksen. Minun strategiani on hyvin effektoiva. Ja se on salaisuus. Eilen on... Se on minun isäni unelma. Sinä pidät sinun likasi poissa sieltä. Minä en koskaan luovuta Edenia sinulle. Rontti. Sekin rontti. Oh my god! Sinä olet niin söpö. Minua tuolla lailla uhkailet ja melkein märiset ja minä voisin kuolla. No kuole sitten. No en. No, mitenkäs työ sujuu, Akemi? Elämme nää ongelmia, luonnollisesti. Suedo. Olikos meillä resultit upgradeista vai mitä? Kyllä, olemme tehneet teorian Eaterin käytöstavoista. Oh my god, sinä potkit minua. Sitten oli testi ja sinä knokkasit sen puistosta, Akemi. Ja tässä minulle, minä tein optimaalisia stageja valmiiksi ja odottamaan. Me emme ikinä unohda sitä päivää. Kuulostaa romanttiselta. Okei, Akemi, let's go. Se katsoi meitä kohta. Hän tietää, että me tarkkailemme. Hän näki meidät, tuo vanha mies. Hän huomasi meidät. Siltikään hän ei kertonut meistä mitään. Minä en ymmärrä. Miksi? Onko hän meitä vastaan vai minä puolella? Mikä se on? Aloita. Onko teillä informaatiota? Joo, sitä kutsutaan Neiti Riasan päiväkirjaksi. Se on salaista tietoa. Meillä on täydellinen kopio. Kopio ja se täytyy nyt vain kryptata. Loistavaa, tulkaa tänne ja heti. Kaikki sekalaisuus kun on menossa, niin joo, te pääsette kyllä etuoven kautta. Voidaanko me mukaan jättää nämä itterit tänne? Edenin serverit suljetaan hetkeksi. Tänään ei pitäisi olla mitään uhreja. Minä ymmärrän, että te haluatte eroa Eaterista, mutta ajatelkaa nyt. Jos saatatte tuhota koko informaatio, josta menette niihin koskemaan. Hyvä on. Rimpula, mennään takaisin toimistoon. No hyvä on. Tuli virallinen sana Kamishirolta, että Eaterit ovat ilmestyneet eventtipaikkaan. Näyttäisi, että Kamishiro kleimasi hakkereita jotain bla bla bla. Oi ei, pressi on jaha pressiä, pressi. Come on! Joo. Hakkaajat ovat pelkkiä outlaveja. Lain suojattomia.
Hakkerit saavat sen, mitä ansaitsevat. Anteeksi, jos se kuulostaa hyvin töykkäältä. Bla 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 bla. This brouhaha might make it easier for you. Tämä brouhaha. Suedo ei sanonut meistä... Suedo ei sanonut meistä mitään. Siinä ei ole mitään järkeä. Kiintoissaan, siksi te olette täällä. Tämän me löysimme salaisesta huoneesta. Neiti Riesan pikkuhousu, kuten epäilin. Ja lisäksi vielä Kamishiro Info. Rimpula, sun ei pitänyt tuoda noita pikkuhousuja mukaan. Niin, mutta kun minä halusin tuoda. Minä ajattelin, että ne on tärkeä. Joo. Mitä on sisällä? Mitä on sisällä? Paradise Lost Land. Paradise kadonnut. Paradise Lost Land. Kyllä. Oletko kuullut siitä? Minäkään en ole ikinä kuullut siitä. Näyttää siltä, että Kamishiro kontrolloi digitaalisia aaltoja. Joten digitaaliset vaihdokset olivat tapahtuneet blä blä blä. Kyllä, näin se menee. Kamishiro... Joo. Näin se menee. Mikä on Paradise Losti? Ei tästä saa mitään selvää. Tämä on hyvin mielenkiintoista. Akemi Suedo on tyyppi. Mitä? Se vanha mies, onko se joku tyyppi? Bla bla bla. Eden-syndrooman uhrit. Joo, näin se meni. Testien aikana tapahtui testejä. Joo, ja sitten... Sitten kuule, Eden-syndrooma ensimmäinen potilas. Sellainen on olemassa. Ensimmäinen potilas, eikö uhri? Kuka se oli? Se oli seuraava investigaatio. En voi uskoa sitä. Me olemme juosseet ympäri Edenia ja me ollaan ihan sekas. Joo, se on iso komppania ja se on pelattava. Meidän täytyy jakaa meidän juttumme etsivän Matajosin kanssa. Nothing ventured, nothing gained. Jos et pistä mitään peliä, niin et mitään ansaitsekaan. Tällästä se on, kuule. Anteeksi! Eikö minun isästäni Satoru Kamishirosta ollut mitään tietoa? Ei. Ei. Ei ollut yhtään mitään. Ei sieltä löytynyt mitään muuta. Joo, sieltä löytyy vain nuo pikkuhousut, jota tuo Rimpula nyt kantaa aukojan mukana. Suolistakaa toi tyyppi. Mitä? En mä oo tehnyt mitään väärin. Olen pahoillani, ettei voinut välttää. Ei voinut estää häntä. Kiitos muuten avustasi. Anteeksi, mutta minun on nyt mentävä. Hei, odota sekunti. Minä en voi auttaa enää ketään. Se nyt pahoitti mielensä näistä pikkuhousuista. Hänellä on jotain mielessä. Ei Rimpula, mene hänen perässä ja katso, voitko sinä puhua hänelle. Mutta jätä ne pikkuhousut tänne. Kuulithan häntä. Hänen veljellensä on Eden-syndrooma. Joku saattaa ehkä uhkailla häntä pitämään hänen suunsa supussa. Sitten on vielä Eden ja hänen isänsä unelma. Ja se neiti Riassa senkin on haitsakäännyt. Sinullakin on tässä jotain pelissä. Minä en osaa häntä mitenkään rohkaista tai mitään, mutta sinä osaat, eikö niin? Joten mene. Mene! Joo! Mä pöksyt eläinen mukaan. Minun on pöksyt! Noniin, pikkupoika. Minä olen sinun... Eiköhän? Joo, minä olen muuttanut mielipiteen sinusta, poikaa. Sinä ajattelet ystäviäsi enemmän kuin luulit. Älä sinä minulle alas siinä, nainen. Hyvä on. No, ehkäpä aktiivinen rohkaisu on parempaa kuin verbaali. Minulla on uutta kahvi-ideaa. Tämä on erityistä. Osterisossia, jossa on ekstra pantsia. Ehkä sinä haluaisit omenasiideri kahvia. What? Rimpula, mitä nyt? Missasitko sinä jotain? Mitä? Pitikö jotain vielä sanoa? Tulitko sinä minun perääni, koska sinä olit huolissasi minusta? Joo. Kiitos oikein paljon.
Voinko minä kysyä sinulta jotain? Haluat palata. Haluatko sinä palata sinun alkuperäiseen kehoosi? Ymmärrän. Siinä on jotain järkeä. Miksi minä kysyn jotain niin itsestään selvää? Minun epäröinnit ovat poissa. Minä aion tehdä tästä eteenpäin sitä, mitä minun pitäisikin tehdä. Mutta nyt minun täytyy mennä. Hyvästi! Hyvästi! Arata! Ai se on Arata! Kyllä tallennetaan, kiitos kysymästä. Kuulostaa oikein herkulliselta vaihtoehdolta. Noin, tämä onkin hyvä kohta lopettaa. Kiitos kun katsoit. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Minun nimeni oli Suuri ja Mahtava Rimpula. Se on hyvästi ja heippodei.